Tervehdys arvoisat katsojat, päivällistä pukkaa ja tässä on lautasella riisiä ja tässä on sitten uunista otettua kirjolohta, eli tää oli alle 5 kilohinta Prismassa, niin tässä on 1,8 kiloa, vähän isompi jöötti. Mutta eiköhän se tumma väri kertoo, että on kivas rasvois visu. Eli mä tässä kun kuvaan niitä kaavin sen jälkeen, taas tulee varmaan kiitosta, että kuka tänne on ampunut haulikolla kala. Joo. Se huumoriosuudesta ja nyt keskitymme taas ruokaa. No niin. Joo, eli tässä päivän päivällinen tänään. Kirjolohta ja riisi.